Tässä ollaan matkalla Etelä-Afrikkaan. Perinteeksi muodostunut matkustuspaita päällä. Jos alkaa kyllästyttää noin pitkät lennot, niin voi tehdä näin. No niin, näin sitä päästiin Etelä-Afrikkaan. Tervetuloa teen vlogiin ja tässä ollaan taas tutussa paikkaa Etelä-Afrikassa. Ollaan ajelemassa Belfastin kaupunkiin tekemään treeniä. Majoitutaan tuossa Dalstrumissa ja tossa tosiaan edellisen kerran kun täällä on ollut, niin siitä on pari vuotta aikaa, niin mä veikkaan, että aika moni ei oo nähnyt niitä mun aiempia vlogeja täältä, tai ei ainakaan kaikkia, niin tossa on kaikki ne vlogit, mitä mä oon täältä aiemmin tehnyt ja herättiin tänään aika kovaa vesisateeseen, että sen takia tosiaan joudutaan ajamaan Belfastiin, koska tommonen sade kun tulee, niin se pistää se tie, mihin mennä tekemään treeniä, niin se pistää se aika pehmeäksi. Että Camilla neuvoi meille semmosen asfalttipätkän, joka sitten pitäisi olla ihan hyvä treenin tekemiseen, mutta itse en oo siinä vielä kertaakaan tehnyt treeniä, niin vähän tämmönen uusi paikka sitten testiin heti tähän leirin alkuun. KFC suora. Joo, se ristittiin heti sitten KFC suoraksi, koska se... No, sitten näette. Ensimmäiset VK-juoksut täällä Afrikassa nyt tehty ja kyllä se huomaa, että ollaan nyt ihan oikeesti vuoristossa, että kyllä tossa alkoi tulemaan jo vähän ikävä niitä Pajulahen halliin, missä juosta samaan kontrollitreeniin Alppimajan leirillä, että tuli äitiä ikävä, terkkuja kotiin. Siinä on se jo ihan eri juosta täällä silleen, että ollaan niinku ihan oikeesti koko ajan korkealla. Ihan ok treeni niinku tähän kohti leiriä, kun ei tässä olla kuin ihan vasta 2 yötä täällä nukuttu, niin ei tässä kohti kuulukaan olla vielä ihan täysin sopeutunut, että otetaan lauantaina sitten uudestaan tää sama setti, että onko parempaa suuntaa. Sade on laantunut, niin tultiin sitten tänne tutulle tielle ja saatiin Topikin meille vahvistukseksi mukaan, niin homma jatkuu täällä. Ei muuta kuin työiloa. Tie vaikuttaa kyllä olevan sen verran hyvässä kunnossa, että en tiedä onko tää voinut aamulla kovin pehmeä edes olla vaikka sato, että tulipa testattua KFC suoraan sitten aamulla. Sieltä sai lounaan kätevästi. Toinen homma. Nyt tää on semmonen niinku väsynyt aamupala pekoni. Tähän on tää ruskeeta. Ei mustaa, mutta tumma ruskeeta. Semmosta niinku rapeeta. Kyllä. Sitten otetaan nää pois, paistetaan noin kanat. Sen jälkeen niin laitetaan sinne appelsiinimehua. Maustetaan tähän kerimaan. Lopulta pekonit tänne antaa hautua ja sitten siinä ajassa valmiita. Ja ollaan käyty suihkussa ja tästä syömään.
tultiin tiistaina tänne, niin tän ekaan tämmösen vajaan viikon tärkeimpänä tehtävänä on saada tää sopeutuminen hyvälle mallille, että vaikka tälläkin viikolla tulee jo tämmösiä tehotreenejä vähän, niin kuitenkin tarkoituksena pitää ne tehot silleen hyvin maltillisena, että vähän niinku sais silleen hyvin valmisteltua sitten itsensä siihen, kun lähtee seuraavat 2 viikkoa sitten käyntiin, koska siinä on sitten tarkoitus vetää sitten tosi kovat treeniviikot. Voitaisiin tähän väliin ottaa Jirne-vlogin ensimmäinen tämmönen kämpän esittely, eli house tour. Tästä meillä on tämmönen iso aidattu alue, jonka sisällä tää meidän talo on. Numerokoodi, millä päästään. Täällä on tosiaan ennenkin ollut, ainoastaan viimeis kun oli täällä Afrikassa leirillä, niin silloin ei ollut tältä alueelta tätä kämppää. Mutta tässä on meidän. Mennään sisään. Tässä on tämmönen mielenkiintoinen ratkaisu tehty, että ulko-ovesta tullaan suoraan sisään tähän keittiöön, mutta tässä on meidän keittiö. Sitten tästä tullaan olohuoneeseen. Siinä on Otto osti palapeli. Oli virhe tietää ennen. Mut joo, ihan tämmönen kiva avara olohuone tässä. Tossa syödään aina tossa pöydän ääressä ja tässä sitten hengaillaan yleensä, niin kuin, että tässä hengaillaan suuri osa ajasta, mitä nyt on vapaa-aikaa täällä. Sitten tästä mennään. Löytyy Otohuone ja tässä on sitten Topihuone ja siinä on parit kengät ja tässä on sitten tää alakerran vessa löytyy kanssa. Ja sitten tästä mennään portaat ylös. Tästä näkee tänne alakertaa. Ja tässä on tää yläkerran vessa. Ja sitten tässä on sitten mun huone. Sitten tästä pääsee tänne takapihalle. Oho, miten päästään sinne? Nämä paikalliset lukot aina vähän. No niin. Sieltä meiltä löytyy grilliä ja tässä on tämmönen ihan kiva takapiha sitten tässä meillä. Mut joo, tämmönen tää on meidän kämppä. Tuossa viime yön nukkui vähän huonosti, kun noi paikalliset linnut rupet joskus aamu 6 aikaa pitämään möykkää siinä. Noi on kyllä vanhoja tuttuja noi linnut täällä, että viime leirillä me jo ihan googlailtiin, että mikä lintu se oikein on kyseessä. Ja linnun nimi on siis Hadeda ibis ja löytiin siitä myös semmonen nippelitieto, että paikallisen uskomuksen mukaan, jos Hadeda ibistä rupeaa haukkumaan, niin siitä saa paiseita. Elikkä ei mulla siis itse asiassa mitään ongelmaa ollut siinä aamu 6 herätä, että se on itse asiassa ihan kiva se lintu. Hyvän mielen satkuja, kun niin kovaa myötä tulee. Just heittiin vetää settiä sateelta pois. Ei vaan päästä autolle. Muututtiin niin pehmeäksi tässä kenkiä vaihtaessa, että ei viitti kävellä tonne sateessa. Tai siis ei ollut meidän päätössä, se oli valmentajan päätössä. Niin totta, joo. Heitetään ramita. Tää kuitenkin aina jolla on sadetta.
Eikö se? No niin! Mikä se on semmonen joku... Mikä liekään se? Vasara. Paitoin sen vasaran paikasta. Semmoinen. Perus vlogialoitus. Matkustuspaita. Ja tohon meni 3 päivää. You ever tried shawarma? There's a shawarma joint about 2 blocks from here. I don't know what it is, but I want to try it. Joo, iso kiitos. Raitasen Topi lähettikin mulle Etelä-Afrikasta viestiä, että et sitten nöyristele siellä, että mä en siellä. Metri ylämäkiä. Vähän nousukulmaa enemmän kuin aiemmissa mäissä ja sitten ollaan me täällä 2000 metrin korkeudella merenpinnastakin, että vähän on ilma ohuempaa, että saa nähdä miten lähtee kulkemaan. Ensimmäinen sarja vedetty. Happoa ihan kiitettävästi, vielä pitäisi toinen sarja jaksaa. Koitetaan pysytellä siinä mukana. Sen verran pystyy aina vuorovetona vetämään. Ja sitten meillä on onneksi kuvaakin paikalla. Ei täällä muuten paikallisesti hirveästi juokse, mutta ensimmäistä kertaa löytyy innokasta. Joo, nyt saatiin seuraa. Ja se oli siinä ylämäet. Kyllä niinku itellä vaikka happoa nousi aika paljon, niin fiilis oli kyllä semmonen erittäin hyvä. Että Näitä on tullut jonossa kyllä väännettyä tässä vuosien aikana ja tämänkin vuoden aikana. Haisedän mäkiä, tää on perusreeni meille. Ja kyllä se korkealla vaan pistää puustuttamaan, että ei me oltu kuitenkaan polovireeniin jalkaan. ei yhtään. Sen verran jätettiin varaa. Jees, pistetään tämä vlogi nyt päätökseen tässä leirin toisella pitkällä lenkillä. Eli täällä ollaan nyt vajaa pari viikkoa oltu ja on silleen kyllä ollut ihan hyvää menoa noissa treeneissä, että tuntuu, että on sopeutunut silleen hyvin, vaikka vieläkään en ole ihan mikään vuoristoeläin, niin silti on ollut semmonen vahvantuneen fiilis noissa treeneissä. Ja kiitoksia kun olet kattonut videon, paina tykkäys ja tilaa kanava ja mä ajattelin, että mä pistän seuraavan vlogin heti huomenna käyntiin, että suunnittelin, että mä kuvaan semmosen My Week-videon, että pääsee sitten siinä vähän tarkemmin vielä näkemään, että miten tää leiriviikko täällä Afrikassa oikein muodostuu, niin joo, nähdään siinä seuraavassa vlogissa sitten ja moro! No niin, mä oon valmis. No niin. Se on siinä. Tadaa! Tää oli tästä pois. Nyt voi ottaa takkaa.